Hyvää päivää katsojat! Tänään on luvassa erittäin pyydetty ja odotettu video. Tätä videota on multa kysytty varmaan nyt puolen vuoden ajan, 4 kuukauden ajan, ehkä jotain sinne päin. Luvassa on siis Momio-video. Ja mä en tiedä, mä pelasin Momioa joskus jonkun verran, niin mä ajattelin, että nyt kirjaudutaan mun vanhalle accountille ja katsotaan sieltä kaikki juttui. Koska mä en tiedä, miten mä silleen pelaan Momioa, koska Momio on mun mielestä vähän enemmän semmonen some kuin peli. Mä päätin, että tähän samaan videoon mä teen myös Movie Star Planet-osuuden, koska sekin oli mun lapsuudessa yksi erittäin hyvä peli. Tai mä pelasin näitä molempia pelejä lapsena, tai lapsuudessa, nuoruudessa. Ja mä en tiedä, mitä mä nyt selitän, koska mä pelasin näitä molempia pelejä varmaan vielä viime vuonna. Joo. No niin, tältä näyttää meidän aloitussivu. Tosiaan mä en ole varmaan vuoteen pelannut Momioa. Ehkä jossain vaiheessa mä käytin tätä nimenomaan somena, että mä vaan julkaisin tänne kaikkea paskaa. Mutta en ole nyt sitten hetkeen katsonut tai pelannut tätä peliä. Mä ajattelin, että mä oon nyt vähän halunnut tälleen käydä muistojen kunniaksi tämän pelin läpi. Et silleen tästä ei ole tulossa mitään videosarjaa. Mä en todennäköisesti tule pelaamaan näitä kumpaakaan peliä enää mun kanavalla, ainakaan silleen aktiivisesti, että ehkä just joku vuoden välein. Movie Star Planet on ehkä enemmän semmoinen, että mä voisin pelata sitä tai tehdä siitä pelisarjan. Mut Momio on vähän tämmönen, että tää on just enemmän mun mielestä some kuin peli. Näköjään me saatiin Lukakselta nyt sitten timantteja. Voisit nämä timantit yllätysarvonnasta? Okei. Katsotaan nää nyt vaan läpi kaikki jutut. Uudet lahjat. Milloin mä oon viimeksi? Mä oon ilmeisesti 2023, 23. vissiin lukenut näitä viimeksi, vai mitä toi nyt meinaa. Sit se ei se ole laittanut mulle enempää viestejä joku huhtikuun jälkeen. Täällä on tää. Voit pelata Primo-peliä. Pelataan Primo-peliä. Tää on kyllä kans yksi painajainen. Okei, 226. Näkyykö tässä joku vanha ennätys? No ei sitten. Otetaan tuo liilomuna. Ai niin, tässä oli tää, että pitää avata paljon. Mun seuraavaan leveliin. Aika paljon. Seuraavalla tasolla saat nämä. Ja tosiaan mun käyttäjä on kyseinen, jos joku haluaa ehdä kaveriksi. Nyt katsotaan tää mun profiili hetken aikaa, mietitään mikä tää kuva on. Hyi vitsi. Mikä noi vaatteet on? Tää jotenkin zoomattu. Näköjään aika kauhea. Mulla olisikin joku harmaa pipo. Harmaat housut. Pinkki huppari, joka on housuissa. Miltäkään vuodelta tää kuva? Mä veikkaisin, että 21 tai 22 vuodelta. Mä oon ainakaan tämän profiilin aloittanut 20, niin tää on varmaan 21 vuodelta tää kuva. Eli mä oon silloin ollut 9, 8, 9, 8. En tiedä millä luokalla on ollut. Pissin 8. Okei, 16 V lol. Okei. Toi ei se oo mun snappi enää, mun pitää vaihtaa. Voitais itse vähän muokkaa tätä. Kyseinen sus. Mä muistan, että toi oli joku juttu yläasteella, että kyseinen sus. Mä en muista, mistä tuli. Pitäisikö ottaa uusi kuva tähän? Haluan poistaa tuon kuvan ihan kaamea. Pyydän lupa, ole kiva. Ei alastomuutta, ei kärsiviä eläimiä, ei pelottavia kuvia. Joo. Eikö tässä joskus ollut sellainen juttu, että ei saisi periaatteessa julkaista jonkun omaa naamaa, vai onko se mennyt pois? Vai eikö tää some, niin eikö tänne nyt sitä olla omaa naamaa? Eikö mä saa rajattu tätä kuvaa, voi hyvänen aika? Onhan toi nyt paljon paremmin kuin Okselaskinen. Mä olisin kyllä halunnut rajata että mä oon pelkästään tuon boksia eikä tätä taustaa, koska toi näyttää vähän hullut. Mä muistan, mulla oli joskus Momio Plus. Onpas mun huone jotenkin aika säälittävän näköinen. Tää on jotain ostettavaa. Meillä on kuitenkin 4000 timanttia. Pitäisikö meidän ostaa tommonen pinkki sohva tänne? Mä en tiedä, onko toi nyt kauhean vörtti. Miten tää on lisää näitä timantteja? Pitäis nyt vaan ostaa? Joo, ne maksaa. Mä ajattelin, että mä en nyt tässä videossa aio ostaa Momio Plussaa, enkä sitä
Movie Star Planetin vippiä, että mä en nyt niin paljon budjetti toi tähän videoon. Siis miksi toi lamppu on Momio Plussalla ihan oikeesti? Oh! Mä haluun noi seinät. Joo. No okei, laitetaan toi nyt ees tänne. Laitetaan se niinku tohon. Näyttää toi ihan kauhealta, mutta joo, mennään tällä. Miten mä nyt tallennan tän? Hei, tossa menee tommonen. Onks toi niinku tallennus? Varmaan mä sit tallensin se. Mennään nyt takas tänne profiiliin. Ei tänne profiiliin. Eiku hetkin, tämähän on joku... Hyllyre vielä. Ihana hylly. Meidän pitää toki kommentoida. Noi. Okei, shoutout nyt sitten Serafish. Mä en tiedä, mitä täällä on nykyään niinku feimiä ja mitä ei. Okei, mun huone näyttää ihan kauhealta, mutta ei saa haittaa. Vuosi sitten ajattelin, että ei ole parisuuden ihminen, mutta se oli silloin, kun oli mun ex-kaa. Nyt asia ei olekaan. Mä en kyllä ole edelleenkään parisuuden ihminen. Enkä mä käy edes kiinni ihmisiin niin helposti. Does she love me? Does she know? Is there something I did wrong? Mikäs biisi tää on? Tää on Jaden Hoslerin No Vanity. Kukakohan ihastus mulla on niinku vuosi sitten? Eiku, oh my god, mä muistan. Siis sanokaa, jos te haluatte video, missä mulla on vanhoja päiväkirjoja, se voisi olla mielenkiintoista. Siis oikeesti nyt kun mä luen näitä tekstejä, niin tää on kauhea emo. Oikeesti mä oon ollut ihan hirveä ihminen. Eiku, siis mä oon ollut ihan hirveä niinku massis. Mun paras kaveri pölli mun ihastuksen, mutta ei se mitään, kun mun ex laittoi mulle viestiä. Ala-aste made me do it. Apua, minkä ikäinen? 23. 23. Girl, mä oon ollut 16. Tää on vuosi sitten. Vähän päällä vuosi sitten. Mä en halua lukenut enempää, mulla tulee vaan semmonen cringe-fiilis. Mä oon ollut niin massis emo. Ihan niinku... En halua noita lukea. Otan osuuko tää kaupassa mitään mielenkiintoista. Oh, mikä tää on? Voi vitsi, se maksaa semmonen safiirin. Okei, no niin, mennään näillä. Mä en tosta noin. Jes, katsotaan mun lookbookki tällä hetkellä. Onks mä tallennan tätä tän hetkistä? Tää on ihan kauhea. Mä ainakin ton poistan, hyi hitto. Okei, toi on tommonen Halloween, toi saa anteeksi. Toi on ihan hirveä. Hyi, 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 hyi. Okei, selvä. Okei, tää on nyt hyvä luukki. En kyllä tallenna, on sen verran hirveä. Okei, mutta joo. Me nyt katsottiin tää profiili läpi, niin mä voisin vaihtaa nyt Movie Star Planettiin. No niin. Ja tosiaan täällä mä oon nyt ollut vähän aktiivisempi. Mä oon tätä pelannut ehkä viimeksi pari kuukautta sitten. Puoli vuotta sitten. 4 kuukautta sitten. No joku aika sitten. Oon pelannut tätä viimeksi. Ja tää on ollut enemmän ehkä mun lapsuus. Mä oon tätä pelannut niinku jostain tyyliin 8-vuotiaasta asti. Ja tästä mä tiedän enemmän tästä pelistä. Tää on enemmän mun niinku kotikenttä. Ja tässä mun nimi on Lama Pet Shops. Lama Pet Shops oli mun nimi, kun mulla oli yläasteella. Tai joskus yläasteen ala-asteen vaihteessa oli Petsi-kanava, mihin mä kuvasin Pet Shop-videoita. Niin toi oli mun nimi siellä. Tää on joku tehtävä. Ihanaa joku pääsiäistehtävä. Kiva mun bio on, mutta et pelaako kuva tätä enää tosissaan. Tai joku real. Ei, mutta hetki, mähän vaan menetän näistä rahaa, koska nää kaikki tarvitsee tuota lääkettä, kun mä en oo ruokkinut hetkeen. No joo, on sitten ei auta mikään. Mulla on nyt aika vähän rahaa, mutta ei tässä nyt mikään auta. Käyttää varakaupasta pääsiäiskorista huonettasi varten. Kutsu 3 pelaajahuoneeseen. Okei, nyt on semmonen keissi, että pystytään mitään näitä muita tehtäviä. Joo, kiinnostaako sinuakin? Käy 3 muun pelaajan huoneessa. Mennään johonkin... Pelaako tätä oikeesti tätä peliä kukaan enää? Mennään tänne katsomaan. Kyllähän täällä on jotain tyyppejä. Onhan täällä porukkaa. Moi! Toi Bonbon on aika coolin näköinen tyyppi. Voisin pitää sitä kaveriksi, se on aika söpö. Siinä näköjään on tyyttis, joo. Mutta siis, se ei se pointti, vaan mä haluan pitää sitä vaan kaveriksi. Toikin on aika söpö tyyppi. Hyväksytään kaveripyyntö.
Tää peli on kyllä niin ihana ja nostalginen, että mä voisin periaatteessa ostaa tää VIPin, mutta en tällä hetkellä mulla ei ole varaa, mutta jos mä teen tästä videosta part 2, niin voin ehkä mahdollisesti ostaa VIPin. Olisiko täältä mun vanhoja juttuja, mitä me voitais niinku reagoida? Täällä Design Studios mä muistan ainakin, että mulla on jotain. No joo, vissiin mulla on jotain. Toi on ihan söpö. Toi on ihan hirveä. Toi on ihan söpö. Okei. Hei, tää on ihan mahtava. Toi on ihan hirveä. Toi on ihan hirveä. Miten mulla on artbookeis? Mulla on yhdessä vaiheessa tullut, mä otan kaikki mun anit jonnekin. Okei, mä en näköjään ikinä ollut mikä kauhean famous. Onko se saanut, ei näkään saa mitään likemään, mikä fame on. Mä aina olin silleen, että voisinpa mä ottaa pelin niinku fameen tyyppiä, niin kaikki vaan niinku rakastais mua ja tuntis mut ja silleen, niin. Mutta en näköjään ikinä ollut sit semmonen. Tehdään uusi luukki. Koska mä rakastan tehdä luukkeja. Mulla on niin paljon vaatteita, mulla on niin paljon ihania vaatteita. Mä rakastan kaikkia vaatteita, mitä mä omistan. Niin tehdään luukki. Tää on ihan söpö. Siis mä rakastin yhdessä vaiheessa, kun ihmiset teki mulle luukkeja. Niin mä rakastin reagoida niihin, ne oli niin ihania. Että jos te pelaatte Movie Star Valentin, niin tehkää mun luukkeja, please, ne on niin ihania. Okei, no tää on meidän uusi luukki. Tän nimeksi tulee... Ton nimi on talvi, joten tän nimistä on kevät. Näköjään tähän pystyy nykyään vaihtamaan tän posen. Tää on vasta ton pose, tän nimi on... Tän nimi on Hei. Heo. Hei. Hei kevät. Levät. Hei kevät. Kumpi on suosittu? Mä veikkaisin, että toi. Joo. Tää oli aina ihan yhtä tuskaa. Apua, nyt on 2 niin ihanaa, upeaa. Kyllä mä veikkaan, että tää tossa on enemmän jotenkin tavaraa. Okei. Mä veikkaan toi. Joo. Tässä mä veikkaan toi. Jes. Nyt enää 1 oikein. Eikö sitä tullut jo? Okei. Tässä mä veikkaan taas... Häh? Toi oli äsken suostumpi. Miten toi... Tää on suostumpi. Mitä? Ei. Toi. Nyt mun menee kaikki väärin. Mun mielestä kaikki oikein mä jakso. Tää on töpö. Okei. No niin, se oli sentään oikein. Toi. Ei. Okei. Nyt tää silleen, että vaihdetaan mun lempipeli, kun oli tää hullut kortit, niin mä haluan kokeilla tätä taas. Ei sitä ei pelaa kukaan enää. Kukaan ei pelata tätä enää. Täällä on oikein 1 tyyppi. Okei, mä haluan nyt vaihtaa ton luukin sekin mun päälle. Nyt kun tajusin. Mulla on aina noin samat hiukset, joka luisi. Okei, mutta tässä on nyt tää video. Kiitos kun katsoit. Jos tykkäsit, paina tykkäys ja tilaa kanava. Ja kommentoi ihmeessä, jos haluat lisää jompaa kumpaa näistä peleistä. Mä ajattelin, että Momi on ehkä semmonen, että mä en tiedä, mitä mä keksin. Että mä tekisin seuraavaksi, jos siitä tykätään. Niin mä en tiedä, mitä mä keksin. Movie Star Planetti mä voin joskus pelata. Toi on ihan silleen, että just tuolla chat-roomissa kaikkialla keksii kyllä tekemistä. Mut joo. Addetkää mut kaveriksi molemmissa näissä paikoissa, jos kiinnostaa, jos haluatte. Joo. Mä en kyllä varmaan Momi joutuu silleen omalla ajalla pelaamaan. Mut Movie Star Planetti kyllä ollut jonkun verran. Joo. Mutta tosiaan kiitos kun katsoitte. Ja pitis mun sanoa vielä jotain. En muista. Hei hei!